Sukella syvään päähän Vantaata. Vantastik podcast-sarjassa puhutaan vantaalaisuudesta yhdessä tunnettujen vantaalaisten kanssa. Vantastisena isäntänä toimin vieläkin minä Ali Jahankiri sekä meidän uutena juontajana minä Lauri Kaivoluoto. Sun piti aloittaa. Ok, hei, lämpimästi tervetuloa Vantastikin kolmannelle kaudelle. Mun nimi on Lauri Kaivoluoto ja mun juontajakollegana on vieläkin, onneksi, Ali Jahankiri. Kiitos. Tervetuloa Vantaalle. Se on hienoa, että sä joudut pitää tosi pienen paussin, kun mä katsoin tuossa propaganda-osastoa, että onko tämä vielä ok, että saaks näin vielä sanoa. Meillä on tänään vieraana martsarilainen mun lisäksi. Mika Salo, lämpimästi tervetuloa. Kiitos. Mun mielestä meillä on ollut liikaa martsarilaisia. Mä haluaisin sanoa sen tässä vaiheessa, Mika. Tämä ei ole millään tavalla niin kuin sua kohtaan. Onko Vantaalla jotain muuta kuin Martin Laakso? Eikö just niin? Musta vähän se tuntuu, että tämä koko podcast on tehty nimenomaan sen takia, että nämä niin kuin länsivantaalaiset voisivat jollain tavalla päteä itävantaalaisille. Mutta onneksi meillä on tällä kaudella myös itävantaalaisia. Se lämmittää sydäntä. Ehdottomasti. Mä katsoin tuosta noin, että missä sä oot asunut siinä Raiviomäessä Martsarissa. Mä oon sun kanssa siinä niin kuin uimahallin vieressä. Niin mä ihmettelin vaan, että sieltä on tullut siis aika paljon suomalaisia niin kuin formulakuskeja Martsarista. Sieltä on tullut joo, aika moni. Niin kuin poikkeuksellisen monta. Niin musta tuntuu, että nyt sieltä ei ole tullut hirveän montaa. Mutta johtuuko se siitä, että sä oot ollut sitten, että teitä oli kuitenkin niin kuin kaksi hyvää naapuri Mikaa? Mä mietin, että onko se, että miksi mä en ole esimerkiksi formula, koska sen takia, että siinä ei ole ketään Laurin naapurissa. Se on liian myöhään, muutit sinne. Niin, voi olla. Hauska juttu siinä on se, että se Raivioisuan mäki, siinä asui muitakin, ketkä harrasti karttingia silloin nuorena. Keimolla oli lähellä, niin me käytiin siellä. Niin itse asiassa siellä on semmoisiakin tilanteita, että me voitettiin jo tämmöisen joukkue Suomen mestaruuksia pelkällä Raivioisuomen voimalla. Et siinä oli 3-4 muutakin kaveri, ketkä ajoi siihen aikaan. Okay. Ainoastaan minä ja Häkkinen jouduttiin tekemään tuota hommaa koko loppuelämä, mutta... Okei, sä sait sen kuulostamaan huonolta. Tämmöistä nyt oli. Kaikki ne muut olisivat, niille kävi hyvin. Minä ja toinen Mika, niin me jouduttiin tälle pahalle tielle. Mutta mistä sitten lähti silloin? Niin kuin, oliko se vain, että vaan niin satuitte harrastaa samasta taloyhtiöstä kaikki niin kuin sitten? Et se oli siinä lähellä. Siis oli, kun sä sanot Keimola, niin onko se missä nyt on se uusi asuinalue, missä oli se moottoripuisto silloin? Juuri se, joo. Koska silloin, se... kun mulla on ollut niin kuin ajokortti, niin se on ollut kyllä niin kuin... Se oli kiinni jo. Me aloitettiin siinä tosiaan, se oli niin lähellä. Se ääni oikeastaan kuului. Sieltä radalta kuului tuohon martsariin asti. Ja ei me oltu missään tekemisissä siihen aikaan. Siis Häkkinä mua on vuoden nuorempi. Niin ei me oltu missään tekemisissä. Siis en mä pikkupoikien kanssa pelaillut silloin. Toisin kuin nykyään. Mutta sä tiedät, kun vuoden ikäero, niin se oli oma ikäisten kanssa tekemisissä. Ja me tutustuttiin vasta siellä radalla. Se oli vaan lähellä. Mun isällä sattui olla joku firman tilaisuus ja Keimolassa. Mä menin mukaan, mä olin 5-vuotias. Ja sit se vaan lähti, että se oli ihan... Muistatko vielä sun ensimmäisen niin kuin ihan ajokokemuksen? En. Ei mitään haju. Mut mikä on semmoinen ensimmäinen ajokokemus, minkä sä muistat? Mä muistan semmoisia tilanteita, että mä ajanut mun isän autolla jossain tuolla isän sylistä. Niin. Tuolla jossain meidän mummolassa joskus aikoinaan. Että semmoisia mä muistan, mutta ei Keimolasta ei ole paljon. Mä olin itse asiassa kesäduunissa sitten vielä Keimolassa sen jälkeen. Mä menin sinne ratavahdiksi, karting ratavahdiksi ja... Ja sitten mä ajelin siellä, kun se oli käynyt paljon ihmisiä, niin mä ajelin siellä yksinään koko ajan ja mä sain vehkeet käyntiin itse siellä ja vetelin siellä ristiin rastiin niitä ratoja ja se oli oikein tosi hauskaa. Niin. Mikä siis, jos mietit niin kuin just semmoisia ehkä ensimmäinen muisto, mikä oli semmoinen ensimmäinen niin kuin ehkä karting-muisto, mikä sulla on sillä tavalla, että okei, että tässä voisi ehkä olla mulla jotain. Niin just se, että mistä niin kuin syttyy tavallaan sitten se, että ehkä tästä voisi saada niin kuin muutakin kuin harrastuksen. Ei koskaan. Se oli vaan hauskanpito ja mä tykkäsin ajaa. Joo. Ja sitten kun mä voitin vanhempia poikia sillä koko ajan, niin se meni vaan eteenpäin. Ei se vasta, siitä tuli duuni vasta niin kuin joskus 10 vuosien päästä siitä, että se oli mulle vaan hauskanpito. Niin kuin koulusijassa. Että se auttoi itse asiassa mua keskittymään koulussa paljon, kun mä väsytin itteni iltaisin siellä radalla koulupäivän jälkeen. Mä nukuin hyvin ja mä pystyin, sit taas odotin koko päivän, että kohta koulu loppuu, niin mä pääsen takaisin taas ajamaan. Niin, että tekee nopeasti koulun tästä alta pois. Ja mun mielestä ehkä niin kuin tärkeää, koska aika monikin ihminen, kun saattaa ehkä joka kuuntelee, joka ei välttämättä tiedä tarinaa, niin voi olla sitä mieltä, että hei, että jotta sä pääset jonnekin, niin sun pitää olla, niin kuin, että sun pitää ottaa se tosissaan, niin sun pitää olla silleen niin kuin hampaat irvessä, että vääntää jotakin asiaa. Mun mielestä se tuntuu, että tossa ehkä tulee nimenomaan se, että se on hauska juttu. Joo, se on mennyt nykyaikana kaikki tuommoinen, joka harrastaminen, ihan joka ei pelkästään autourheilussa, mutta kaikissa, niin pitää olla niin tosissaan jo, että näkee 10-vuotiaita, mitkä tähtää Formula 1, niin mun mielestä se on ihan väärin. Niin, kyllä se pitäisi olla hauskaa ja semmoista rentoa ja opettelua. Joo, mä olin tuossa
tapasin Leo-Pekka Tähden, tämän ratakelaaja tuossa muutama viikko sitten, niin hän sanoi myös, että hänen niin kuin se huippu-urheilija, hän on kuitenkin ollut sillä 32 niin kuin arvokisamitalia, niin hänkin sanoi, että siitä se lähti niin kuin läpästä siitä, että hän veti niin kuin tavallisella pyörätuolilla puolimaratoni niin kuin läpällä. Ja sitten se lähti niin kuin siitä niin kuin sit se sen niin kuin ura. Niin mun mielestä sekin oli just samalla tavalla, että se ei lähtenyt siitä, että nyt niin kuin junnusta asti aletaan niin kuin tähtää heti huipulle. Niin. Vaan siitä, niin kuin, että on ollut hauskaa tekemistä ja kavereiden kanssa niin kuin lähdetään tekemään yhdessä jotain. Meillä oli ihan sama jo se, mun vanhemmat halusivat, että mä ajan sen takia, koska se auttoi mua keskittyä. Mä olin jotenkin vähän ylivilkas kuulemma nuorena. Mä en ymmärrä tuommoista. Kuulemma. Mut sä olit lapsi. Se vaan meni eteenpäin ja sitten kun mä pärjäsin koko ajan hyvin, niin sitten kun tarpeeksi voitti niitä kisoja, niin sitten rupesi tulla jo jotain tämmöisiä ehdotuksia, että saat meiltä moottorit, saat meiltä renkaat, saat meiltä, niin sitten rupesi isällekin halpenemaan se homma. Joo. Ja sitten loppujen lopuksi sit tuli ammatti. Okei. Okay. Eli se tuli vähän silleen niin kuin just tolleen niin kuin vahingossa tai ulkopuolelta se, ihan, että niin kuin, ihan vahingossa okay. Jo ei ollut mikään tarkoitus koskaan. Joo. Mutta oliko sulla, okay, nyt jos puhutaan niin kuin vantaalaisuudesta, niin mitä sä koet, oliko siihen, niin kuin siihen aikaan, kun sä olet tullut junnu, niin oliko, minkälaista oli voi olla vantaalainen silloin? Se oli, se on ollut niin 70-luvun alussa, kun me muutettiin Munkkiniemestä. Mä olin 5-vuotias, joten se ei ollut mun idea. Mutta se oli, Martinlaaksossa tehtiin silloin, se oli sellainen lähiö, ja sitten sinne muutti paljon samaikäisiä nuoria perheitä, meillä oli nuori, samaikäisiä lapsia. Ja joo, mitä hyvää siitä voi seurata silloin. Niin. Mutta joo, se oli ihan kiva. Mä kävin sitten tarhassa siinä, ja mä kävin kaikki koulut sitten Martinlaaksossa sen takia justi, että se oli vanhempien päätös muuttaa sinne ja mä näin se ihan hyvänä. Siitä Martinlaaksosta eteenpäin ei ollut sitä voimalaitosta eikä mitään ja se oli ihan pelkkää mettää, niin siellä me harrastettiin, me ostettiin sellaisia romuautoja, ajettiin siellä mettäteillä romuautoilla ja kaiken näköistä tämmöistä. Siellä pystyi harrastamaan. No niin. No, tuo on mun mielestä tosi kiva, mutta oliko se, mitä nyt vantaalaisiin suhtauduttiin? Sanotaan, että kun sä lähdet täältä esimerkiksi niin muualle kilpailemaan tai muuta, niin oliko se semmoista, oliko siellä sellaista niin kuin tiettyä kaupunkilaistumista vielä? Ei ollut. Se oli, en mä ainakaan muista, että olisi ollut mitään outoa. Et siinä oli Myyrmäki, Martinlaakso, Louhela ja kaikki nämä, niin kaikki oli ihan omat jengit periaatteessa. Että ei oltu paljon tekemistä tällä ristiin, mutta nykyään, tai sitten vähän myöhemmässä vaiheessa ennen kuin mä lähdin pois, niin kyllä me ruvettiin sitten hengailemaan vähän muidenkin kanssa siinä. Periaatteessa on se, että missä sä oot koulussa, niin sä hengaat niiden tyyppien kanssa. Mm. Et, niin kuin esimerkiksi minä ja Häkkinen oli Vantaankoskella koulussa ja mä olin Martinlaaksossa. Niin sen takia me ei koskaan oltu niinku niin, hyviä kavereita niin. Nuorempanakaan, vaikka me tunnettiin toisemme siellä radalta, mutta ei me hengattu niinku vapaa-aikana yhdessä. Sä voi sanoa, että vieläkään Vantaankoskelaiset ja ei ne kyllä hengaile keskenään, vaikka mitä mikään tekisi. Mikään ei ole 70-luvulta mikään muuttunut. No mitä sitten siinä vaiheessa, kun siitä alkoi tulemaan niinku enemmän ammatti ja aloit siirtyä niinku Vantaalta ehkä niinku isoon maailmaan, koska ne on tavallaan tarinoita, mitkä moni niinku kiinnostaa. Et sitten, mikä on ollut ehkä ensimmäisen kerran semmoinen, että sitten on tullut semmoinen fiilis, kun on Martsarista lähtenyt johonkin, onko ollut Briteisko ollut ajamassa tai jossain, että on tullut semmoinen fiilis, nyt ollaan ehkä niinku Martinlaakson niinku lähiöistä aika kaukana. Mä olin aika nuori, mä olin 15 paikkeilla, mä muutin Sveitsiin, kun mä sain tarjouksen, että voisin mennä ajaa ammatiksi tuot karting-autoja. Ja mä lähdin sinne, niin kyllä siellä vähän ikävä tuli. Koti välillä, kun tosiaan mä olin aivan yksin sitten ja eikä silloin osannut vielä kieliä kauhean hyvin ja kaikki oli vähän outoa. Mä olin kauheasti matkustellut edes, muuta kuin jokin Ruotsi ennen sitä, niin sitten yhtäkkiä mä muutan Sveitsiin. Eli mitä, sä olit silloin 15. Niin, kypärä ja ajohanskat messiin. Mitä sulla oli mukana silloin, kun sä olit 15 vuotta? Muistatko, mitä sä pakkasit mukaan? Mulla oli muista C-kasetteja, ne meni poikki, kun mä kuuntelin musaa niin paljon. Mitä sä kuuntelit silloin? En mä muista enää, mitä silloin, enkä kehtaa sanoa. Mutta joo, se autourheilussa on vähän niin kuin pakko sitten lähteä maailmalle. Se on vähän joka lajissa pakko, että tietyssä asiassa voi olla huippu Suomen tasolla, mutta sitten jos sä haluat sit mennä eteenpäin ja jos rahkeet riittää, niin on pakko mennä pois kotimaasta ja mun lajissa varsinkin, niin se on ihan pakko, että ei Suomen sarjoissa ei pysty ajelemaan loppuelämäänsä periaatteessa. No mikä oli semmoinen niin ensimmäisiä niin kuin hyviä tai sitä niin kuin ehkä kulttuurishokkeja, mikä sulle tuli? Tuliko sieltä, kun sä olet Martsarista sinne Sveitsiin, niin mikä oli semmoinen, niin kuin, että mikä tämä on? Se oli varmaan lähikaupassa parempi juustoja, tai enemmän juustoja kuin 70-luvun martsariostarille. En mä muista. Mä olin niin nuori silloin, että en mä oikein miettinyt asiaa tolla kantilla, niin. Mutta ei mulla ole tullut oikeastaan kulttuurisokkiin missään. Mä oon ollut aika hyvä luovi aina läpi asioista, paitsi ekan kerran vasta sitten, kun mä muutin Japaniin. Ja se oli joskus 90-luvun alussa, ja
Sitten oli ekan kerran vähän silleen, että hitto, että nyt on erilaista, että kun joku kananmunatkin on eri muotoisia. Joo, Japani on. Mä muistan, siis mä oon itse asunut Tokiossa vuoden. Se oli kyllä omituinen. Se on ihan järjetön se kulttuurishokki. Ja sitten se, että sä et vieläkään, niin kuin, että sun pitää oikeasti tietää asioita, koska ne saattaa, sä saatat loukkaa ihmistä antamalla vaikkapa lahjan, joka ei ole kääritty. Joo. Ja sit sä et ollenkaan tajua, sä oot silleen, että hei, mä annoin sulle lahjan, se oli semmoisen lahjapussissa, ei kun se pitää olla hienosti kääritty. No. Niin, että se, on, niin kuin, että se itse käärimisprosessi pitäisi olla semmoinen tietty taideteos. Se on saanut kertoa, että aikaisemmin ennen kuin mä annettiin tämä Vantaan muki tässä. Joo, tästä tuli vähän kiusallinen, sori, jos loukattiin. Mä sitä kääritty. Anteeksi, ei ollut tarkoitus. Mä ajattelin, että jäbän martsarista. Sä oot vaan iloinen, että tämä ei ole Ikea. Vai onko tämä Ikea? Eikä se ole. Ei, mutta, mutta Japanissa oli kyllä, siellä oli aika paljonkin sitten sitä. Mutta kyllähän sitten tasotkin totta kai muuttuu. Mun mielestähän tässä on just se, että sit, kun sä lähdet täältä Suomesta niin kuin ulkopuolelle, sillähän se vasta tulee sitten se taso, niin kuin aidosti tulee vastaan. Että sit sun pitää itsekin niin kuin nostaa sitä omaa tasossa. Mutta toi, mikä on mun mielestä tosi mielenkiintoista sun tarinassa, on nimenomaan se, että ihmiset ei käsitä, että miten nopeasti, tai ei käsitä sitä, niin kuin, sitä ehkä sitä aikajanaa, että mistä sä oot niin kuin aloittanut ja miten nopeasti sit sä oot yhtäkkiä 15-vuotiaana Sveitsissä yksin. Ja sitten siitä, niinku, että se on tosi nopea se aika. Mitä, se, niinku, mitä sun niinku, esimerkiksi niinku, perhesuhteet niinku, kehittyi tässä? Tuliko sinulle niinku, tuliko läheisempiä vai oliko se vaikea pitää? Mikä oli semmoisia, niinku, mitä ehkä muistat? Semmoisia 6 000 puhelinlaskuja muistan kyllä. Markka-aikaa kylläkin. Kenelle sä soisit jollekin muijalle? Please, sano. Äitille, kun piti tietää, miten jotain ruokaa tehdään. 6 000 paketit siitä, että mistä mä tiedän, että on kypsää, niin sitten siinä on 11 minuuttia, ollaan siinä puhelimessa, otetaan, että se spagetti kypsyy. Ja, no. Toi oli kyllä random, että on pakko myötä, että Lauri edes saa niin kalliin ruokia tehtyä. Ei. No mikä se oli se resepti? En mä muista, mä soitin vähän joka asiasta, kun oli vaan. No totta kai, joo. Oli semmoinen ikävä, tietenkin kun oli yhtäkkiä toisen puolen maapalloa ja yksinään, niin, mutta kaikki niin kuin, mä halusin ottaa riskejä, tai en mä tiedä, halusin tietoisesti ottaa riskejä, mutta mun vanhemmat oli hirveästi se vastaan, että älä lähe, just kun mä olin sen Sveitsiin menossa ja Japaniin menossa, tai ensin Sveitsiin, koska silloin koulut oli vielä kesken, että käy edes koulut loppuun, mä menen, mä tiedän mitä mä teen, että se oli niin kuin hirveä riskihän se on lähteä, tietenkin, sieltä voi tulla maitoinnolla kotiin, mutta just mä tiedän, että on mulla koti sitten kuitenkin aina, että mä menin sinne ja otin sen riskin, ja mä oon vähän niin kuin samalla reissulla edelleen. Ja miten se sitten se tavallaan sit se ura siitä tuolta vaikka Sveitsistä silleen, ei nyt tarvitse käydä koko elämän kertaa läpi, mutta esimerkiksi tälleen, että kun mä en niin kuin tavallaan tiedä, mitä on niin kuin sen Keimolan kartingin ja sitten niin F1-kösten välillä. Et siinä on just niin kuin, että on niin kuin F3-set ja F2-set ja on niin kuin Le Mansit ja niin kuin kaikki eri muita sarjoja, niin tavallaan menikö ne sitten kanssa niin kuin, lähditkö sieltä Sveitsistä sit silleen tavoitteellisesti tähtää ylöspäin vai tuliko nekin sitten vähän silleen, että sitten tarjotaan isompaa autoa ja isompaa sopparia vai? Ei, mä joudun tulla tietenkin armeijaa takaisin Suomeen ja mä kävin armeijaa Suomessa ja sen ajan niin mä asuin Martinlaaksossa taas isä ja äidin nurkissa. Ja sitten aika nopeasti armeijan jälkeen niin mä lähdin taas maailmalle ajaa näitä pikkuformuloita ja sieltä se lähti vaan sitten menee eteenpäin sen pikkuformuloiden jälkeen. Totta kai aina kun ei ollut kisoja, niin mä asuin Martinlaaksossa. Silloin se oli, mä olin joku 18-19 silloin jo ja sitten niitä Big Formula jälkeen, olisiko mä ollut 20-19, niin mä lähdin Englantiin. Ja sitten sen jälkeen mä en oikeastaan palannutkaan. Toi on kyllä tosi mielenkiintoinen nimenomaan toi, että Suomessa, vaikka meillä kaikilla on tämä sama juttu, että sitten pitää tulla takaisin Intti. Yrittikö ne saada susta kuljettajaa? Mä voin kuvitella, kun mä en viittinyt kysyä. Mä ajattelin, että on kysytty sut niin monta kertaa, että olit sä sitten joku niinku rekkakuski. Mä olin Mäkelin kadulla autokomppaniassa, joo. No niin. Mä jotenkin osasin arvata. Siellä on just tämä, että kaveri harrastaa autoilua, niin laitetaan se tuohon. Mutta se oli kiva, koska mä olin merivoimien komentajan privaattikuskina sitten koko armeijan ajan ja mulla oli auto käytössä, niin mä olin suurimman osa armeijoistakin tuossa Martinlaaksossa, kun mulla oli auto vaan. Sitten se aina soitti, että tuu hakemaan, niin sitten mä lähdin tuosta noin. Aika kova. Joo. Piti piilottaa se auto vaan autotalliin aina. Kukaan ei nähnyt, että se seisoo armeijan auto pihalla. Uuden karhe armeijan Volvo tuossa Martsarin ostarille. Mutta kaikista autoista, mitä sä oot ajanut, niin miten noi Intti-autot pärjää? No, ne nykyään ne on hienoja. Meillä oli vähän semmosia. Niin, ne ei ehkä silloin ollut semmosia niin kuin hienoja. Ei, oli niin kuin ministerivolvoja. Oli tämmöisiä 740 Volvoja ja tämmöisiä 9-tonnin Saabi tuli silloin just. Eli se oli yksi. Mä näin 9-tonnin Saabin toissapäivän. Mun kehällä. Ei ollut mun mielestä hienoa.
Mutta se on varmaan silloin ollut aika hieno. Ylipäätään silloin, kun se 900 saamio on tullut, ei ollut kehää. Niin. Sun pitää totta, ymmärtää siinä, siinä oli ne metsät, missä ajettiin niitä romuautoja silloin. Mutta se on jännä, niin mä just yksi päivä olin tuossa Martin Laakson, niin kuin siinä, mikä se on se, teollisuusalueen puolelta, ja kun tullaan siihen kehälle. Niin siinä ei oikeasti ollut, se alkoi siitä, missä voimalaitos on, eli ihan umpimetsää, ja se meni sellaisia metsäautoteitä. Mm. Niin me ajettiin paljon niitä pitkin silloin, jo niin kuin varmaan 13-vuotiaana autolla. Me ostettiin sellaisia muutaman kympi autoja ja ajettiin niillä siellä. Ei se ollut ihmisiä missään, se oli ihan pelkkää maaseutua. Joo, mä muistan ehkä, että kun mä olen joskus pelannut siis Vantaan kiekossa 90-luvulla, niin se oli, kun joutui mennä sinne Myyrmäkeen pelaamaan, niin se oli se yksi, niin kyllä se oli aikamoista metsää. Et ei se ollut semmoista niin kuin samanlaista, mitä se on nykyään. Joo, mutta mahtoi siis... Ajoit sä sitten ministeri ikinä kovaa sitten? Come on! Siis et sitä, ai ministeri varmaan ei ollut kovaa, mutta siis mä tarkoitan siiskin. Hän oli hyvin tyytyväinen mun palvelukseen. Kyllä, Mika ehti, ei mitään hätää. Ja varmaan jälkikäteen hän on ollut sitten kiva, kun hän on jäänyt eläkkeelle ja niin on tullut nimilehteen, niin varmaan ollut kiva sanoa, että hän... Mutta Kela, kun siis Mika jälkeen on kuitenkin ollut, että se joku ihan tavallinen, että se joku Keijo on ollut sen kuskina. Mä lähdin ja se kysyi, että onko sulla ketä osaisi oikeasti ajaa, niin että olisiko, niin mä suosittelin yhtä mun kaveria siihen, ketä tuli armeijan mun jälkeen, niin se otti sen homman sen jälkeen. Mutta siis toi on meillä on yhteinen kaveri, ja kun mä juttelin tämän yhteisen kaverin kanssa, niin hän itse sanoi mulle semmoisen asian, että kun te olitte ollut hänen kanssaan juttelemassa noista ajamisesta, niin sä olit opastanut häntä niin kuin noissa kaarteissa. Sä olit nimenomaan sanonut niin kuin erään radalla, että hei, että kun sä meet tohon, niin kaaran nopeammin, paljon aikaisemmin. Että älä odota siihen, vaan nyt toi on se hetki, jolloin sun pitää kääntää sitä autoa. Ja toi on mun mielestä, tällaisissa tavallisissa tiellä ei varmaan tule sitä vastaan, vai tuleeko? Ei, kyllä mä huomannut tavallisella tiellä, että työn takia, niin mä katon ihan eri paikkaan kuin normaalit. Niin jos mä ajan tuollaisessa jonossa tuossa kehällä esimerkiksi, niin mä katon sinne 20 auton päähän tai 15 auton päähän. Että mä näen, mitä tapahtuu jo siellä. Joo. Että normaali kuski katsoo siihen edes olevan auton takavaloja, kun ne välähtää, niin sitten mäkin jarrutan. Mutta mä katson sinne paljon pidemmälle, mä osaan ennakoida tilanteet ihan eri lailla. Että se tulee tuosta, kun kovas vauhdissa tehnyt töitä, niin sä pystyt ennakoimaan asiat ihan eri lailla, kun katsoo eri kohtaa. Joo, kun se on ihan järjestä. Siis se on, mä oon katsonut jotain näitä reaktiovideoita, mitä netissä pyörii, missä koetellaan niin kuin, että F1-kuskeen tai ylipäätään kuskeen niin kuin näitä reaktioita. Se on ihan järjetöntä, että kun sä ajat jotain sellaista niin kuin 2-3, mikä on ehkä kovinta, mitä sä ajat ajan, muistatko jotain? 360 niin. Ehkä. Mä en edes uskaltanut sanoa sitä ääneen, että kun mä olin silleen 200, ehkä 360. Mutta ei se reaktion nopeuskaan ole mikään, vaan se, millä... Se menee silmästä aivoihin, se informaatio. Ja se on, niin kuin, se on harjoitettu tuossa 10 vuosien aikana niin uskomattomaksi, että sieltä löytyy hyviä videoita YouTubesta, tämmöistä F1 Drivers Eyesight tai joku tämmöinen. Niin siellä on aika hyvä, kun se millisekunneissa reagoi. Kun silmät vaan vilkaisee johonkin, niin se rekisteröi se heti ja se pystyy reagoimaan. Niin kuin normaali ihmisellä se saattaa kestää 2-30 sama liike. Mm. Mutta osaatko sanoa esimerkiksi jonkun semmoisen niin kuin konkreettisen esimerkin, miten se näkyy vieläkin sun elämässä verrattuna muuhun? Okei, tuo ajaminen oli totta kai yksi asia, että sä oot oppinut katsoa niin kuin paljon pidemmälle, mutta näkyykö se jossain muussa niin kuin tavallisessa elämässä? Sä et ikinä pudottanut mitään. Tai aina kun jotain, niin sä saat sen niin silmänräpäyksessä kiinni. Sulla ei mennyt yhtään kahvikuppia ikinä rikki. Refleksit on kyllä nopeat, edelleen vaikka mä oon ikään tullut, mutta refleksit on nopeat vieläkin. Todella. Joo, kyllä kova. Miten kaksi juttua, mitä meiltä on kyselty aika paljon tästä, kun me pyydettiin vähän, niin kuin, että sitten kun ketä tulee vieraaksi, että mitä niin kuin ihmisiä tavallaan kiinnostaa, niin mun somesta, kun mä teen aika paljon niin kaikennäköistä yksityiskokkihommaa, niin jengiä kiinnostaa niin kuin aina erikoiset paikat, missä on käynyt, erikoiset jutut, mitä on nähnyt, vähän tämmöistä. Niin onko kun formuloihin varsinkin, sitten niin F1 varsinkin liitetään aika paljon kaikkea semmoista niin glamouria ja semmoista niin hypeä, niin sitten kun on niin kuin, onko sitten tavallaan sieltä, kun mietittiin, että sieltä alkupäästä oli jotain vähän ehkä kulttuurisokkia, kun muutti Martsarista Sveitsiin, niin onko mitään sitten semmoisia, niin mitä on ehkä övereimpiä juttuja, mikä on sitten silleen, että on vaikka F1:ssä tullut silleen, että nyt ollaan Martsarista aika kaukana? En mä sitä tolleen ajatellut koskaan. Tai övereimpiä, niin jotain vähän erikoisimpia. Niin mä luulen, että tuo Martsarissa kasvaminen on kouluttanut tuohon elämään, koska se on glamouri aika kaukana tuossa, mitä me tehdään. mä näen esimerkiksi tuommoinen, sanotaan formulakuski 2 viikkoa, niin
mä näen motorhomin sisältä ja ulkoa, ja sitten mä näen sen auton ja radan ja hotellin ja lentokentän. Et siinä on lähinnä kaikki, mitä mä teen. Sä et käy kauheasti niinku siellä ei syömässä niinku hyviä dinnereitä aurinkolaskussa jossain dyyneillä. Hyvin harvoin, joo. Se on lomalla pystyy tekemään jotain vähän erilaista sitten, ja yleensä sitten lomalla mä oon halunnut vaan makaa himassa sohvalla, kun ei halua nähdä yhtään ihmistä. Joo, niin on siinä varmaan sitten tietenkin, kun reissupäiviä tulee niin paljon, niin miten oliko sulla sitten, okei, sit jos on tolleen, että se, niin kun, ne on tosi suorittamista, ne, niin kun, niin oliko sulla mitään semmoisia kisapäivän vakkarisafkoja, jotain semmoisia, että sitten kun sä oot siellä hotellissa, sä tilaat aina niin kun saman jonkun niin kun kanasessari joka kerta? Eipä oikein. Yleensä kisapäivänä syö jotain pastaa tai jotain, mikä sulaa nopeasti, kun se tulee niin G-voimia, että ei voi jotain lihonklentyä syö, niin se... Joo. Sä tunnet 5G voimaa, niin se on... Se muotoutuu takas pihviksi tuolla. Mä en muuten ikinä ajatellut sitä tuolla tavalla, että jos sulla on niinku, nyt siellä... Oh, joo, kyllä se on siellä niinku kyljessä sit kiinni. Että, no. Joo. Mutta niinku formulan jälkeenkin mä ajoin vielä pitkään. Mä menin Amerikkaan ja sitten GT-autoja, mä ajoin Indikaareja ja sportskaareja siellä. Ja se oli taas ihan erilaista elämää sitten. Sitten osasin ottaa vähän rennommin. Se ei ole niin totista... Mutta silti ajettiin niinku tosissaan, mutta se oli paljon hauskempaa. Sitten niinku sit osasi nauttia paljon enemmän, kun Formula 1 on niin suorittamista. Sulla on yhtään sellaista päivää, että sulla ei saa olla huonoa päivää tai tulee monot saman tien. Niin sun pitää olla koko ajan terve ja kaikkea muuta. Niin sitten Amerikassa oli taas kiva olla, että se oli vähän rennompaa, harvemmin kisoja ja lyhyempiä kisoja ja sitten ihan kivoissa paikoissa. Ja. Niin. Ja sä oot ajanut Le Mansenkin. Mä oon ajanut sen aika muuta. Mä oon voittanut se kaksi kertaa. Joo. Ja mutta sehän on tosi fyysinen myös. Se on enemmän henkisesti fyysinen kuin fyysisesti. Niin. Niin henkisesti raskas, kun se valvominen ja... Eli mikä se on, jos joku ei tiedä, mikä on Le Mans? 24 tuntia ajeta. Mä etin se, kun me oltiin ammattikuskia, niin mä etin se 3 kuskilla. Mutta auto ei niin kuin periaatteessa pysähdy ollenkaan. Tai pysähtyy vaan renkaiden vaihtoja ja tankkauksia ja taas mennään. Et siinä ehtii nukkua sen 2 tuntia joka stintin välissä suunnilleen. Ja sitten pitää olla taas valmiina. Että sä osaat nollaa sen, kun sä oot ajanut kun hullu sen 2-3 tuntia pois autosta, että pystyy heti nollaamaan, että pystyy rentoutumaan ja saisi unta vähän sen taas. Kun 24 tuntia, kun oot hereillä, niin ja se on varmaan tosi helppoa just toi, että jos mulla just silleen, että jos mä syön niinku liian lähellä nukkumaan menoa pastaa, niin mä en saa unta. Niin toi on varmaan tosi helppo tolle, että sä painat niinku 2,5 tuntia, 2 tuntia, 3 tuntia, ja sit sä menet siihen apparikuskille ja otat siihen, mä otan pikku tirsat tästä. Mutta se on yksi, mitä vaan se tulee vaan oppimalla, että mitä sä pystyt rentoutumaan ja mitä syö ja mitä kuuntelemaan. Yleensä menin, kun siellä on vielä meteliä ympärillä, niin meillä on sellaiset kontit, missä nukutaan siellä varikolla, niin menee sinne korvatulpat päähän ja panee jotain rauhallista musiikkia ja syö vähän sen ja sitten nukahtaa ja sanoo, että okei, herättäkää mut 1,5 tuntia ennen kuin pitää olla autossa. Sitten 1,5 tuntia yrittää herätä siihen ja taputtelee itseänsä, että taas mennään. Ja... niin siinä on pakko olla heti hereillä. Tuo on niin käsittämätöntä, että sä voit niin vaan sille, että sä kuitenkin ajat, Le Mansenkin ajetaan kuitenkin yli 200 kilometriä tunnissa aika monessa paikkaa. Joo, näin? No koko ajan. Koko ajan. Niin siis se että niin kuin, jos mä oon nukkunut 2 tuntia yöllä, niin en mä ainakaan, niin kuin, mä en lahen motariluskalla vielä 80-30, vaan mikä on silleen, 200 herättikään, mutta 1,5 tuntia, ehkä mä herään siihen. Mutta se on oudointa yöllä ja aamuyöllä, just kun on pimeätä vielä, ja yrität totuttaa silmiä siihen, että sä menet sieltä kirkkaalta varikolta, niin yhtäkkiä autoa, ja sitten menet ensimmäisen mutkan jälkeen kilometri suoraan, ja pitäisi ajaa kaasupohjassa sinne pimeyteen, niin se auto on ne valot on kuin kynttilät. Se on vähän... Kun tuli ikään, niin mä huomasin sen, että ne pimeä kisat rupesi olemaan aika raskaat, kun pimeänäkö heikkenee tosi paljon iän mukana. Joo, se on kyllä. Mulla on Bemaris onneksi tuolla noin pimeänäkö. Mun on pakko sanoa, että ei toi Le Mans ole mikään raskas, koska siellä on niin kuuma. Että noissa autoissa tulee ihan järkyttömän kuuma, että Ranskassa ei ole siihen aikaan vuodesta onneksi kauhean kuuma. Ja. Mutta mun rankimmat kisat on jossain Floridassa, kun katurata, ajetaan 4 tuntia katurataa ja kun ei ilma kierrä ollenkaan se umpi autossa, niin se on todella raskasta. Niin se ei ole mitään mukipirket tuosta, että voi ottaa niin kuin ei ole. Suorallakaan ei ehtinyt oikein. Siinä on sellainen pieni pleksiikkuna tuossa, niin otti vähän, ehti hengittää siinä suoralla ja sitten taas se mutka osuus. Ne on raskaita. No sitten toinen, mitä meiltä on kysytty, on se tietenkin, ja tämä on varmaan, niin kuin mä vähän mietin, että kehtaisi mä tätä edes niin kysyä, ja että onko tämä niin arkapaikka, kun Häkkisellä oli kuitenkin Martsarissa se niin kuin paalupaikka, se tori. Sehän on nykyään vauhtikeskuksessa tyyliä tällä hetkellä näytillä. Mutta jos sä saisit, kun me ollaan lanseerattu tässä
periaatteessa me ollaan kätelty tässä podcastin tokalla kaudella se Vantaan ratikka. Mm. Että se on, että sitten kun se tulee, niin se on tämän podcastin ansiota. Että se on nyt tällä hetkellä ihan jotain viimeistä niin kuin rahoitusta vaille valmis. Sitten me ollaan yksi semmoinen vähän niin kuin Eiffeltorniin viittaava niin kuin tämmöinen monumentti on tulos Vantaalle isosti. Ja nyt ehkä, jos me niin kuin tehtäisiin vielä, se oli sinnikin jaksossa. Se oli ja sitten nyt tavallaan, että jos me tehtäisiin kuitenkin nyt sitten joku niin kuin Saloaukio johonkin, niin mihin se tulisi mielellä Vantaalla? Martin Laakso tietenkin. No tietenkin, just se niin. Olisi hyvä. Mm. Mutta mikä olisi semmoinen, jos mietit tätä, kun mä mietisin sitä, mihin me voitaisiin laittaa niin kuin Vantaalla semmoinen Le Mans rata? Hei, Vantaan Le Mans. Vantaan Le Mans olisi oikeasti helvetin kova. Siis rehellisesti puheenolle. Mä voisin niin kuin, kun mä olin valmistautumassa tätä, niin kuin, tätä varten, ja, niin siis mä mietin siis silleen, että vitsi olisi makeata, että se rakentaa. Tiedätkö, miksi meillä ei ole Vantaalla sellaista niin kuin formula, niin kuin kaupunkirataa? Aikoinaan oli 90-luvun loppupuolella taas se formula. Yksi formula oli tuossa Helsingissä, eikö ollut? No, me ajettiin sillä tuossa Malmin lentokentällä. Joo. Mutta eikö meillä ollut yksi kaupunkikisakin oli? Mut niin siellä, oli se Sörnäisten. Niin Sörnäisten rata, joo. Se oli Robert Lappalainen järjestä joo. Sen silloin. Joo. Niin joo. Silloin oli, mutta miksi meillä ei ole Vantaa? Ja jos olisi, niin minkälaisen radan sä suunnittelisit, Mika, siihen Vantaan? No, en tiedä, helpohan se suunnitella, että kun löytyy vaan paikka, niin kyllä se siihen väkisin. Mutta kyllä tässä nyt, kun katsoo esimerkiksi, me ollaan tässä lentokentäkupeessa, niin tässä on niin kuin pelkkää luontoa joka puolella. Mutta semmoinen kaupunkirata. Mä lähtisin niinku Rusakoshellit ihan vaan siis sen takia, koska se on Rusakoshelli, niin Rusakoshelli on kuitenkin kaikki autoharrastajia. Se on niinku startti ja loppu, se pitää olla se suora siinä. Se pitää olla semmoisessa paikassa, että me ei tarvitse tukia koko liikennettä, sisään tulevaa liikennettä Helsinkiin, että no siinä joutuisi tukkiin koko liikenteen. No, mutta se ei haittaa. Mutta ei tuusulalaista tarvitse tullakaan tänne. Niin, just niin. Ja se, kuitenkin hei, niin kuin, että Pariisissa laitetaan, Champs-Élysées laitetaan kiinni, kun siellä on jotkut juoksukisat, Pariisin maraton, niin se laitetaan 8 päiväksi kiinni kokonaan. Niin mun mielestä me voidaan ihan hyvin laittaa kielotie. Tällä mandaatilla, mikä Vantaan kaupunki on antanut mulle ja Alille, niin voidaan laittaa Marsariseen yksi patsas. Mutta se lähtee Rusakoshelliltä se. Tässä jossain lähistöllä pyörii, tässä on tilaa hyvin. Just niin. Se voisi olla kyllä. Siinä saisi hyvä vauhit. Kato, kyllä ne se voi laittaa kiinni vähäksi. No, mutta silloin on niin hervetisti niitä kameroita. No ne saa. kiva. Lukee uutisista sen jälkeen kaikilla kisailijoilla on ollut korttihyllyllä, kun on rapsauttanut 360. Poliisit on unohtanut ottaa kamerat pois päältä. No, mitä? Paljon tää on jo? 390 kilometriä tunnissa. Sitten siellä on Mika Häkkisen naava. Mika Salon naava. Pöytä saada henkeä. Joo, semmoinen olisi kiva kyllä. Niin kuin meillä ei ole pääkaupunkiseudulla minkäännäköistä rataa enää tai mahdollisuutta oikeastaan harrastaa autourheilua. Ne on kaikki siirtynyt tuonne maakuntiin. Mistä se niin kuin johtuu? Onko se niin kuin meteliympäristö jotain tämmöisiä juttuja? Vai niin kuin mulla on oma mielipide, mitä mä en voi sanoa ääneen, joo, koska muuten... Kyllä sä voit, me voidaan leikkaa se pois. Ei kun just niin, tämä on luottamuksen piirillä. Joo, ei se tule vaan toimii. Että se on ikävä totuus vaan, että kaikki ei voi miellyttää. Joo, miten mutta sitten nyt jos olisi jotain, sun pitäisi sanoa, tai onko se niin kuin tulos? Niin kuin uusia Mikoja tällä hetkellä. Siellä on se ikävä kyllä Lohjalta, mutta Tuukka Taponen, se on kova kaveri. Että se voi ottaa noita pikkuformuloita tuolla ja se on ihan suoralla tiellä Formula 1 menossa. Joo. Se olisi kova se, kyllä. Se nimi laitetaan muistiin. Kannattaa jo, se on nuori vielä, se on 17 tällä hetkellä se ajaa todella hyvin. Joo. Ja on pitäisi sitten muille, niin kuin, jotka haluaisi tai haaveilee siitä, niin onko sulla niin kuin mitään semmoista, mitä... Niin kuin mistä kannattaisi lähteä linkkeen? Okei, sun tilanteessa ei täällä purista liian kovaa, että niin kunhan käy koulussa ja pidä hauskaa. Niin ja siis ne on noita kartin kuskeja, että siellä on mun mielestä todella hyviä muitakin, että kyllä mä jotain tuloksia näen tuosta pitkin maailmaa, niin siellä on kovin suomalaisia ajaa, mutta niitä ei oikein huomata vasta sitten, kun ne tulee näihin pikkuformuloihin, että sitten kun aivan, ne formula nelosi sitten siinä kohtaa, niin ne vasta huomataan, että aivan, just niin. Tukemista tarvitaan paljon kotimaasta, että tuommoisen nuoren kaverin 15-16-vuotiaan on ihan mahdoton löytää ulkomaalaisia sponsoreita ja rahoittajia, niin sen takia olisi hienoa, että Suomessa olisi enemmän tämmöisiä Antti Aarnio Vihurin tyyppisiä kavereita, ketkä tukevat näitä nuoria enemmän, että ne pääsee tuonne maailmalle. Se on kallis laji, ikävä kyllä, mutta myös tuo Suomea ja mutta on se nyt silleen, että jos kuitenkin sullakin on niinku tullut sponssit ja tämmöiset niinku silloin jo, kun sä oot aloittanut, niin voisi kuvitella, että nyt niinku just somen kautta se ei nyt varmasti helpompaa, mutta vaikka silleen, että niinku, et voisiko sitä kautta just aukea sit jotain mahdollisuuksia nuorille, että... Jotain pitää keksiä jo, että ei se niinku, ei pelkkä some auta, vaan
Se on vain yksinkertaisesti vaikeaa. Se on, myöskin kulut on noussut ihan älyttömiksi niin, nykyään, että mun aikana ne ei maksanut lähellekään tuota, mitä ne nykyään niin, maksaa. Niin, se rata oli niin kuin kävelymatkan päässä. Tuossa oli jo harrastunut tuossa. Niin. Mites nyt, jos ne nyt on ne nuoret on niin kuin, kuitenkin tuommoisia kartinkuskeja, niin just tuossa esimerkiksi tuossa VM-kartingissa, missä kävi ajaa, siellä oli makea uusi tämmöinen kaksikerroksinen kartingrata ja uudet se sähköautot. Joo. Mutta pitääkö se olla, niin kuin, onko ne, niin kuin, voiko treenaa sähköautolla? Se on treenaamissa jo hyvä, mutta sitten kun sä menet maailmalle, niin siellä ei ajatakaan sähköautolla, niin, vaan niin, ajeta nappi, ulkona. Missä painaa, niin tulee 3 sekunnin boosti suoraan. Joo, ei ajeta ulkona ja se on ihan ammattimaista touhua, mutta on, toi on harrastajille hyvä nämä sähkökartit. Toi VM-kartiksen täällä oli kyllä hyvä. Mä vein itse asiassa tällä kertaa siis viikko sitten, kun oli pojan syyttäjä, niin mä vein koko niiden poppoon sinne. Ja sitten tyypit oli silleen, että haluat sekin istua tähän. Mä katsoin sitä, että mä painan 140 kiloa. Eihän toi auto liiku mihinkään. Se oli se, kyllä se liikkuu, ihan varmasti liikkuu. Sitten kun mä hyppäsin, mä sanoin, että ei tää liiku mihinkään. Se tyyppi oli silleen, se tyyppi vielä tuli mun luokse silleen, että tässä on varmaan joku junioriasetus, kun tää ei mene kovaa. Sitten se oli se, että ei, kyllä tässä on ihan kaikki asetukset. Moottori huutaa punaisen siinä. Se ei vaan liikkunut ja oikein, se oli ihan kauhean. Mutta Mika, meillä on sulle muutamia tällaisia, meillä on siis tällainen, me lanseerataan nyt tällainen uusi Vantaa-visailu niminen osio tähän meidän, eli siis käytännössä, ensinnäkin lähdetään ihan, mikä on ensimmäinen asia, mikä tulee mieleen. Mikä on sun mielestä paras kiihdytys suoraan Vantaalla? Ei tarvitse ottaa kameroita huomioon. Tämä on tämmöinen täysin hypoteettinen. Ai yleensä, no mun mielestä se on tosta, kun lähtee lentokentältä heti menee pois, kun pääsee äkkiä pois tästä lentokentältä, vaan kun täällä joutui viettämään niin paljon aikaa, niin heti tuosta vaan. Eli tuosta niinku siitä parkkihallissa suoraan. Se on muuten toi on hyvä vastaus. Tuo on erinomainen vastaus, kun se on pitkä suora ja se on vielä leveä suora. Taitaa olla 3 kaistaa. Osa on 3, mutta siinä on 60 rajoitus. 60 rajoitus. Pitäisikö se nostaa 120? Sitten just ajattelee tämmöisiä, jotka reissaa työmatkoja vaikka tosi paljon. Että se on se, että sä tiedät, että sä pääset vihdoinkin himaan, kun sä oot saanut sen laukun, se pitkä lento näin. Sitten pääset siihen suoralle. Niin pitäisikö se nostaa 120 heti siitä sellin mutkasta? nyt tulee tosi vaikea. Asuisitko mieluummin rivarissa Kartanokoskella vai omakotitalossa Korsossa? Ai hitto. Niin. Tämän Sophie's Choice. Toi on vaan. Pitää myöskin vähän osata niin kuin kertoa meille, että miksi nimenomaan se vastaus. Missä se oli Keravalla? Ei kun Korsossa. Niin. Niin kyllä mä Korsoon menisin. Korsoon. Omakotitaloon. Joo, kato itä. Selkeä. Tulee heti itä. Onko sulla joku sellainen Vantaan sellainen niin kuin salattu paikka, mitä sä tiedät, mutta harva tietää? Kuusijärvi on vastattu monta kertaa. Kuusijärvi on vastattu. ne on kaikki niin kaukana mun nuoruudessa, mä en muista. Mä en katsoa niitä paikkoja, mistä mä tykkäsin silloin enää. Onko niitä olemassa edes enää? Mä voin sanoa, että silloin kun Keimola suljettiin, niin se oli mun salainen paikka. Mä tiesin, mistä sinne pääsi ja mä pystyin ajasta rataa ympäri siellä. Niin. Me käytiin se monta vuotta ajamassa sen jälkeen, kun se oli suljettu. Aa. Ihan salaa omalla autolla. Mä olin saanut ajokortin, niin se pääsi sieltä mettästä, joutui vähän kikkailee, mutta sieltä pääsi kyllä sinne radalle. Sitten ne tajusivat, että me käytiin ajassa ja lyöllä, niin ne kaivo semmoiset metriojat. Joo, ettei autolla pääse. Sen muutaman 100 metrin välein. Me käytiin jopa täyttää nekin lapiolla, että pääsi vetämään vieläkin. Sitten ne kaivoi vielä isommat ojat ja sitten se loppui siihen. Ai, no mutta on se Keimolanmäki ihan makea paikka vielä nytkin. Siellä on se vanha, se onko se kuulutustorni tai joku semmoinen. Sehän on siellä vieläkin pystyssä. Se näkyy tuossa hämeläntieltä. Niin, se näkyy motorilta siinä. Niin. Ja siinä on niinku ihan makea, että se on niinku makea näköinen. Se on alkuperäinen tarina. Joo. Siis siinä on semmoinen, se on niinku vähän rempattu ja siinä on joku semmoinen taideteos nyt ja sitten siinä on niinku. Sitten on ne lasit pois. Joo. Kato, Tämä oli hidden gem jopa sulle. Tämä oli hidden gem jopa mulle. Mä en oikeasti tiennyt, että se on ollut kuulutustorni. Kun mä ainut sen ohi, mä olin silleen, että onpa mielenkiintoinen vesitorni. Tosi matala ja aika vähän vettä siellä. Lähtösuora menee niinku Hämeenlinnan suunta, sitten Hämeenlinnan suuntaan. Joo. Lähtösuora, niin se torni on niinku siinä lähtösuoran vieressä. Ja ai se on ollut siinä, okei. Joo. Aika kova kyllä. Toi on kyllä. Nyt ennen kuin me päästään sut lähtemään, niin onks jotain sellaista, miten me saatais sut muuttamaan takas Vantaalle? Koska mä, jos on ymmärtänyt oikein, sä et tällä hetkellä asu Vantaalla. En asu Suomessa ollenkaan tällä hetkellä. Mutta miten me saatais sut niinku muuttamaan takas
tähän meidän hienoon paikkaan. Vapauttaa veroista ja kaikesta ennen se. Okei, mä voin jutella tuosta Vantaan meille jo siihen. Meillä oli aika paljon, tuli tästä jaksosta kaikkea just se, että se 120 suoraan tuosta lentokentältä. Niin, mieluummin 200 vielä. Mieluummin 200 ja sitten sut jos vapautetaan vielä verosta. Meillä on paljon asiaa puhuttavana tuon kaupunginjohtajan kanssa, mutta katsotaan mihin lopulliseen päätökseen on tässä. Kaikilta vierailta on tullut pikku toiveet tässä näin, niin meillä on Timoselle on ihan kiva lista seuraava jakso. Hei, oli oikeasti ilo tavata sua, Mika, ja keskustella sun kanssa. Kiitos. Pitää sanoa vielä, että Vantaa on ollut kiva paikka kasvaa, koska se on antanut mahdollisuudet harrastuksille, ja sen takia meitä on tullut monta urheiluammattilaista Vantaalta, koska täällä on ollut mahdollisuudet tehdä sitä nuorena. Joo, ja me toivotaan sitä, että pystytään jatkaa. Ja se hyvä puoli tässä on kuitenkin se, että Vantaa on tällä hetkellä yksi Suomen oikeasti niin kuin parhaiten taloudellisestikin hyvinvoivia kuntia. Ja erityisesti tässä ja asukkaat saavat jatkuvasti hyviä uusia palveluita urheiluun. Just näin. Panostetaan tosi paljon, yrittäjyyteen panostetaan tosi paljon. Ne on kaksi sellaista asiaa, mitkä todennäköisesti vaikuttaa hyvin positiivisesti pitkällä tähtäimellä tuohon niin kuin Vantaan tulevaisuuteen. Ja joku päivä espoolaisetkin haluaa muuttaa, mutta me ollaan päätetty jo, että ne pysähtyy siihen kivistöön, sitten kun ne on oppinut käyttäytymään, niin sitten ne saa muuttaa. Siellä on sellainen suojavyöhyke siinä kivistöön. Niin, opettelen puhumaan oikein kieltä, kun ne puhuvat niin kuin ruotsia kaikki siellä. Just näin, me ollaan tehty kivistöstä sellainen niin vastaanottokeskus, sellainen vastaanottoalue, että jos haluaa muuttaa Vantaalle, pysähtyy. Aloitit säkin sieltä. Hyvä. Hei, ihanaa oli oikeasti jutella sun kanssa. Moro. Kiitos. Miksi mä sanoin moro? Joku taisi radio.